GameLab on pelikehittäjien, opiskelijoiden ja ammattilaisten yhteisö täällä Tiedepuistolla. GameLabissa me tehdään yhdessä pelejä. Mä opiskelin tuolla Karelian ammattikorkeakoulussa tietotekniikan insinööriksi, kun hain sitten tänne tekemään mun harjoittelua. Ja se oli yllättävän mukavaa ja hauskaa tehdä peliä. Ja sillä se ei tunnu niin semmoiselta työltä kuin moni työ ehkä tuntuisi. Että tavallaan löysin sit siinä sen, mitä itse haluan tehdä. Ja teinkin sitten mun opinnäytetyön tälle yritykselle ja oon täällä tällä hetkellä töissä. No, parasta pelialalla olemisessa on ehkä se, että ensimmäiset muistot, mitä mulla on koko elämästä, niin on videopeleistä. Ja minä olen niin kuin aina elänyt koko elämäni niin kuin videopelien mukana. Ne on ollut aina osa mun elämää. Ja ehkä se on niin kuin jonkunnäköinen unelmien täyttymys, että on päässyt työskentelemään nyt jollakin tasolla täällä. Koulutuksesta on pelialalle lähtiessä toki tosi paljon hyötyä, koska sitten saa jo tavallaan valmiiksi sen ammattitaidon, mitä tarvii. On sitä osaamista jo itsellään, mitä sitten lähteä kehittämään. Ei se tietenkään ole pakollista, mutta se helpottaa asioita tosi paljon. Parasta pelialalla olemisessa on se, että saa tehdä hyviä pelejä, työskennellä samanhenkisten ihmisten kanssa ja muutenkin pelata paljon ja olla pelien kanssa paljon tekemisissä. No, hyvä peli kehitettäessä on tärkeintä tiimi ja se, että se tiimi on hyvä ja tykkää työskennellä keskenään. Pelin tekeminen on tosiaan hauskaa ja luovaa työtä, mutta siihen vaatii myös tiettyä järjestelmällisyyttä ja organisointikykyä. Tiimin pitää tietää, mitä kukin tekee, että asiat saadaan tehtyä aikataulussa. Eli voidaan ajatella, että pelin kehittämisen prosessi koostuu 3 eri vaiheesta. Eli on pre-production, sitten on, joka on niin kuin semmoinen vaihe, missä peliä ideoidaan. Tulee niin kuin se pelikonsepti esille. Sitten kirjoitellaan dokumentteja. Siitä niin kuin suunnitteludokumentteja, tekninen ja pelidokumentti. Sitten tehdään mahdollisesti prototyyppejä pelistä, joita sitten esitellään mahdollisille julkaisijoille. Ja peliä pitchataan ja koitetaan saada rahoitusta sekä julkaisija. Sen jälkeen, kun ollaan saatu julkaisija ja rahoitus kohdilleen, niin voidaan ruveta tuottamaan peliä varsinaisesti. Siinä tehdään pelille se koodipohja ja tehdään kaikki assetit peliin, kaikki levelit, mahdolliset muut tarinakomponentit ja tämmöiset. Sitten viimeinen vaihe on oikeastaan jälkituotanto, joka on sitten lähinnä sitä pelin ylläpitoa ja bugien korjausta. Ja saattaa olla, että jossain vaiheessa, tai siis siinä vaiheessa myös toteutetaan pelin semmoisia ominaisuuksia, mitä ei ehditty varsinaisen pelikehityksen aikana sitten tehdä. Meidän tiimin kuuluu tuottaja, joka pitää huolen siitä, että aikataulut pysyy paikallaan ja kaikki muutkin työtehtävät niin kuin pysyy järjestyksessä. Ja me toimitaan täällä 2 viikon sprinteissä, jossa tehdään 2 viikkoa tiettyä asiaa ja siitä pitää tuottaja huolta, että mitä siihen kuuluu niihin jaksoihin. Sitten sen lisäksi toimii game designer, joka on minä itse, ja game designerin rooli on lähinnä suunnitella se peli kokonaan. Että mitä siihen peliin tulee, minkälainen se peli on. Ja game designerin lisäksi on sitten AD eli Art Director, joka toimii niin kuin graafisen ilmeen johtajana niin sanotusti, joka luo sen pelin ilmeen niin kuin ihan alusta loppuun, miltä kaikki näyttää, miten ne liikkuu, kaikkea tällaista. Ja sitten sen Art Directorin lisäksi on totta kai normaalit ohjelmoijat, jotka luo sen koodipohjan pelille ja normaaleja graafikoita, jotka luo 2D, 3D-grafiikkaa, eli 2-ulotteista tai 3-ulotteista grafiikkaa sen pohjalta, mitä Art Director. GameLabista on tosi paljon hyötyä täällä Joensuussa pelialan opiskelijoille ja muuten ihmisille, jotka suuntautuu pelialalle, koska täällä ei ole mitään sellaista, mihin ihmiset muuten vois mennä ja siellä ryhmäytyä. Me ollaan saatu GameLabilta paljon apua niin kuin ihan ammattilaisilta ja
vanhoilta tekijöiltä myös neuvoja. Niille ihmisille, joita kiinnostaisi lähteä pelialalle, niin täytyy sanoa se, että se on aika rankkaa työtä, joka vaatii paljon omaa intohimoa, sitoutumista ja aikaa, mutta se on myös luovaa ja hauskaa ja siinä voi saavuttaa tosi paljon. Jokainen hetki on aina mielenkiintoinen ja se on mun mielestä sen vaivan arvosta.